Niin. Oli hyvää juhannusta vaan kaikille. Tasapuolisesti, vaikka se ei ihan vielä olekaan. Tai voidaan sanoa, että hyvää juhannusta vaan tästä. Ja mä tässä ajattelin laittaa jotain safkaa. Mitä mä laitan? Uuni mä laitoin jo tuleen. Uuni lämpiää siitä. Ja meillä olisi ranskalaisia. Olisi ranskalaisia, vaan tässä vähän se jo ei pitäisi popsia kylmiä ranskalaisia pelkästään. Niitä mä tässä on oikein popsinut. Eli laitetaan noin ranskalaiset nyt tonne uuniin, niin että mä syön niitä kokonaan tästä. Joo. Olette kaskeudas täällä. Tarvitaan täältä toi. Tämä. Tarvitaan täältä toi softa. Adjustin. Nyt me tarvitaan 19 minuuttia tohon. Vaikka. Noin. Ja nyt noin tonne uuniin. Ne meni sinne uuniin. Tosta painetaan. Softa käyntiin, ajastin käyntiin. Sit kun se on 19 minuuttia mennyt välillä sekoittain, niin se on melkein ranskalaiset. Ei nyt ranskalaiset valmiita on, mutta sit me voidaan laittaa niihin tämä aatrillin makkarajoukkoon. Näin tehdään torstain safka ja katsotaan sitten lauantaina tai perjantaina, mitä sitten syödään, mutta joo. Näin tässä safkataan ja aluksi me voidaan ottaa vaikka joku leipä tuossa odotellessa tai katsotaan nyt sitten, että tästä tää lähtee tää torstai tästä ja se olisi sitten pitkä loma taas tulossa, eli keskiviikkona viimeistään mennään viimeisen kerran, eli se olisi sitten niin kun nyt ollaan tossa 80 päivä, niin sitten seuraavan kerran mennään tossa 26 päivä, eli on toi, sitten tulee yksi päivä, sitten tulee yksi arkipäivä vapaa, sitten on viikonloppu. Tai toi on kuuluu vapaaksi päiväksi. Yksi arkipäivä, sitten on kaksi viikonloppua, eli juhannukset. Sitten tulee yksi, se on maanantai, yksi päivä, tiistai, toinen päivä ja sitten vasta mennään viimeisen kerran. Niin, joo. Se olisi kohta sitten kesäloma alos, sitten mä aloitan lomat sen jälkeen. Joo. Mä tästä aloittelen tätä juhannus, mikä nyt ei ihan juhannus, mutta tämmöistä en juhannuksen alkutorstai päivää, miten tää sanotaan, mikä tää torstai sitten on, kun lauantai on juhannus ja perjantai sit se joku kesänpäivän seisaus. Ja mä jatkan tästä ja tällaista, eli tässä olisi tän torstaipäivän parasta ohjelmaa tulossa siellä ja siihen kun laittaa vielä ranskalaiset makkaraa kyytipojaksi, ranskalaisia siellä on jo, niin makkaraa kyytipojaksi, niin kylä lähtee. Niin kuin Kummerissa sanotaan, että kylä lähtee ja niin lähteekin. Mä jatkan tästä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Täältä tähän.